Kuten sanoin siinä äskeisessä videossa, että mä olisin saanut kouristuskohtauksen, siis mä tarkoitan, että mä olisin ehkä saanut kouristuskohtauksen, mutta mähän sanoin äskeisessä videossa, mä haen lääkkeet toimistosta. No, mä enpä kerron. Mutta okei, mä kerron. Eli siis mä asun kolmoskerroksessa, mä asun kerrostalossa, en rivitalossa, vaan kerrostalossa. Niin tää kolmoskerros, niin se on ylinkerros, niin mä asun täällä Jämsässä. Joo, no se ei ole nyt se kerrotaps enemmän tietoa. Niin tää paikan nimi on Esperi Palomäki. Mä asun Palomäessä. Mä asun aika lähellä Jämsän keskustaa, mutta en kuitenkaan ihan siellä. Niin kun mä oon kehitysvammainen, niin mä asun semmoisessa. No ennen kuin mä asuin mun äitini luona, niin mä asuin ihan tavallisessa talossa, mutta mä asun semmosessa kerrostalossa, missä niinku on hoitajia. Ja ne huolehtii lääkkeistä, ne auttaa, jos tarvitsee apua. Jos on tärkeitä asiaa, niin ainoa joku tukena. Niin se ei haittaa, vaikka mä kerron nyt mun omasta olosta. Mutta täällä asuu muitakin ihmisiä, mutta mä en voi kertoa heidän asioista, koska se on henkilökohtaista. Mutta mä voin kertoa kuitenkin mun elämästä, että mä oon niinku kehitysvammainen, täällä on muitakin, mutta mä en voi kertoa heidän nimiä, koska jos he eivät halua sitä, että se on heidän oma päätös, mutta he eivät nyt ole tässä, niin mä en voi kysyä. Mutta mä voin sen sanoa, että mä en kerro muita ihmisiä, jotka asuu täällä, koska se on henkilökohtaista. Mutta mä voin kertoa itsestäni kuitenkin, että jotain mä voin kertoa edes minusta. Niin mä oon kehitysvammainen ja mä asun semmoisessa paikassa, missä on työntekijöitä ja he huolehtii lääkkeistä. Ja ei tarvitse pelätä sitä, että sä oot itse täällä, sun pitää hoitaa lääkkeet, sit sä taat jotain typeriä. Koulutuskohtauksia ja kaikkea tällaista, koska voi tulla koulutuskohtaus, koska silloin kun mä asuin vielä kotona äitini luona, niin mun isäpuolella kotona, sitten oli lääkkeet pöydällä, oho, mä oon ottaa lääkkeen, mutta se ei ole aina, no mun vanhemmat ei muistuttanut sitä, mutta kyllä munkin pitäisi muistaa, mutta kun mä en tiedä mun lääkkeiden nimiä ja mä en ole missään täydellinen kaikessa asiassa. Niin mä oon ottaa lääkkeet ja sain sen typerän kouristuskohtauksen vuonna 2019, että kiitti vaan. Tarkoitan sillä kiitti vaan, että ärsyttää se kouristuskohtaus, kun sehän epilepsia on sitä pahin, kuten kerroin. Tiedän sen, koska mulla on epilepsia.